oon viime aikoina ollut kamala naapuri ja ihan onneton ystävä. Anteeksi, että se joudut etsiä mua. Pääasia, että löysit kotiin. Kiitos, kun soitit Aleksille. Totta kai mä soitin. Kaikkea hyvää. Onnittele Kari sitten ylihuomisen johdosta mun puolesta, Jouko. Noniin, sieltä tulee toinen, jolta pitää pyytää anteeksi. Missä sä et asuu? Paula luona. Kaikki hyvin? On. Ja kun hoidat itsestä kuntoon, niin kaikki on vieläkin paremmin. Käskystä. Noniin, meillä olisi kaikki sitten valmista. Yksi pikku hetki vielä. Mennäänkö kotiin? Mennään. Mä seison sillalla, veteen heijastuu. Peilikuva kaupungista se yöhön pukeutuu. Valinnat ja tunteet, kysymykset ihmisten. Mitä tahdon elämältä, sitä vielä tiedä en. Aion kokea mä sen tunteisiin. Sisimpään